Morjesta kaikille, se on Gorilla tässä ja tervetuloa seuraamaan No Rulebook-pelisessioiden osaa 6. Me päästiin tässä tämmöiseen todella hauskaan kenttään, eli Lerysiin. Se meidän tarkoitus olisi niinku flikkailla vai? Ei vaan. Me yritetään tosiaan näissä matseissa voittaa ja ottaa totta kai tavarat ja yritetään saada perkeille value. Lampu kuuluu mulle. Oi voi. No niin, Kim, tulepas tänne sitten. Sinulla on varmaan jotain herkkuperkkejä siellä odottelemassa meikäläistä, niin näytä ne kaikki minulle. Ja palletti lähtee heti. Ei. Oi. Ehkä mä menen potkaisen tota keneen ja pitän saada tota... en mene potkaisen sitten, kun täällä lähti heti jotain kaveri pinkomaan. Menipä se nopeasti, ja se käytti tuon perkin, minkä nimen perkkiä, minkä nimen unohdin. Okei. Se oli niin lähellä! Näittekö? Niinku se väisti sen tosta! Mitä helvettiä? Niinku se juoksi suoraan vaan tonne. Oh man. Mä olisin niin halunnut tosta saada. Sä luulet, että mä ajattelin, että sä menit siitä. Aha, se peikkailee ihan näyttää ihan ok pelaamaan. Se ei tainnut olla ihan onnistunut pelaus, sä hyppäsit siitä. Täh? Okei. Okay. Ah, se kaatoi sen palletin. Mä luulen, että se meni jostain ikkunasta. Mä juttelin, että miksei täällä... Miten se on ikkuna tällä puolella, miksi siis joo. Tääkin chase on ollut aivan liian pitkä, mun pitäisi jättää tää. Mut niinku... En mä jaksaisi jättää chaseja koko ajan. Mikä on ihan perseestä. Kyllä, kellariin. Ja siitä otetaan kellaripaineet sitten seuraavaksi. Koska se nyt ei voi, kukaan ei voi pelastaa sua. Ja me otetaan kellaripaine, koska toi Jace oli sen verran pitkä, että sun melkein pakko ottaa. Mä ajattelin sen verran, että mä menen kattoon ton kenen tilanteen, mikä tuolla kaukana on. Mut muuten mä laitan tähän paskaa. Sitten tossa oli muuten joku. Tähän paskaa, tossa oli äsken joku. Tehdäänpäs näin. Okei. Okay. Ja se kaveri kävi tässä vissiin vai? Okei, se lähti. Nyt me nähdään infoa, mitä me tarvitaan. Okei, toi yks menee kellariin. Jep, se on perkele hyvä asia. Tai kun nostaa sen. Keräsin. Nosta se. Nosta se. Jepäs teille. Me saadaan toi juoksemaan ton paskaa, mikä on helvetin hyvä asia. Just näin. Mihin se poweri meni? Mihin se poweri meni taas? Siis, mä oon ihan hämmentynyt oikeesti. Päivityksen jälkeen, mikä tuli, niin mä oon ihan vitun hämmentynyt. Ja mä epäilen aina, että se poweri ei mene asioitten läpi. Vaikka ne varmasti menee, mutta siis vähän vitun hämmentynyt oikeesti. Mä en luota tähän poweriin siis enää. Kyllä ahkerasti Keneja on tehnyt nääkin, että ei jos sitä, siitä huolta ei olisi. What? Siis me... Ups. Tääkin vaan... Oh well. Sieltä mennään taas sitten noin. Tehdään noin. Sitten mennään tonne takas. Vitun nopeesti. Tai vähän peräseestä vaan nyt sitten. Ihan vitun kova. Ihan vitun kova. Mene siitä, mene siitä. Ihan vitun kova. Vitun kova. Mun täytyy nyt ottaa toi kiinni, ketään tossa kenen kakkeessa lähtee se pois. Jep. Vähän epäilinkin. Jep, jep, jep. Rohkeita kavereita. Nyt täytyy jakaa sitä painetta sitten. For reals. Täytyy vaan... Aha, sitä tehdään edelleenkin, okei. Okay. Mä voin potkaista tätä keneen, koska mä tiedän, että yksi pelasti tuolla. Mä en koska mä sitä generaattoria. He alas. Okei, helvetin hyvä asia. Toi on muuten puolilla toi kaveri. Ei olekaan. Moi. Sut mä aion ottaa. Mun täytyy ottaa joku. Täytyy kommittaa chasea. Ne he alas molemmat, okei. Okay.
Okei, helvetin hyvä asia. Joo, mä itseasiassa lyön sua. Ja mä lähden sun perään, koska mun täytyy ottaa nyt joku kiinni tästä nopeasti. Ja sä juokset sopivasti tänne suuntaan. Hän alkaa sitä muuteta huonetta, tiesittekö te? Tämmönen umpikuja ja kaikki. Ei, niinku ei vaan, ei oo varma. Niinku, mä en tiedä, onks näillä kaikilla joku aerovilli, koska mä en taaskaan kuulu sitä. Niinku, ei se juokse suoraan koukulle, vittu se ei ehdi menemään toiseen. Kuulis sitä jotenkin pelastaa se vittu vielä tottakai. Siitä teille mallisuoritus. Kyllä ne lähtee meikäläiseltä, kun vaan patience onni. Niin. Ne palletti enää, mä oon pahoillaan. Sun kaveri käytti sen alussa. Tuo varmaan laitti, eikö se oo? Mulle totta olis pitänyt vaan lyödä. Ei varmaan olettanut, että mä vedän powerilla. Kyllä, että minä vedin tällä kertaa. Mun täytyy olla kova nytten. Tätä vastaan. Mun täytyy pitää mahdollisimman paljon injuressa. Joku on palannut generaattorilla, jep. Arvasin, se kostautuu tälle kaverille nyt. Mä täytyy vaan varuilla, että katsoa, ettei täällä ole Dead Hardia tai mitään tällaista, koska se saattaa muuten aiheuttaa pahaa. Okay. Olis voinut käyttää tuossa periaatteessa Dead Hardin, jos sillä olisi ollut. Se olisi ollut aika hyvä pelaus siltä, jos se olisi vaan onnistunut. Tai siis jos sillä olisi ollut, mä en tiedä oliko sillä. Okei, mun täytyy seuraavaksi lähteä tonne, koska... siellä nostettiin. Okei, se teki generaattorin siellä. Mä täytyy mennä tämän perään seuraavaksi. Se käytti taas ton perkin, minkä nimeä nyt en muista. Oh, time is running out. Oh my god. Tai sä ymmärrät, että... Joo, kyllä mä tästä ikkunasta tuun, jos sä tolleen pelaat. Mitä hätää? Se varmaan luulet, että mä tuun siitä. Mikä ton idea oli? Joo, nyt otetaan painetta. Ihan vitusti annetaan painetta. Okei, mä pakotan sen tekemään traden tai jotain. Ei tehnyt trade. On tossa edelleen, mä en mitään hätä. Yes, Siitä osuma! Mä olisin toivonut, että se olisi ollut se toi Kim, mutta tota ei se ollut se, joten... Nyt on kaverille annettu ihan pikkuset paineet ja... Jos mä voin selvitä tästä, jos mä pelaan tämän helvetin hyvin, mutta mun on pakko saada joku pointtelista. ASAP! Okei, okay, hänen tunneloimaan, luonnollisesti. Okei, okay, no itse asiassa mä otan tänne, ei sillä merkitse. Alright. Ihan vitun kova. Tänne on ihan vitun hyvä matsi tähän asti. Ihan sama mitä tässä tapahtuu, tää on ihan vitun hyvä matsi. Vaikka mä häviäisin. Sitä ei pitäisi tapahtua, jos mä en päästä näitä hiilaamaan. Tässä on aika huomannut, että mä aika tasaisesti heittänyt näitä koukkuja, että mä oon aika tunnellannut kovin paljon. Toi auttaa kyllä ihan vitusti toi nowhere to hide. Siis varsinkin miettikää, kun porukat on vetää jollain esimerkiksi Iron Willillä ja ne on jossain piilossa nurkan takana, että kun kuulen niitä, niin jumala ottoi nowhere to hide auttaa siinä ihan saatanasta. Ja sit on niitä surveja, jotka on ihan saatana hiljaisia, niin... Mä tiesin, että se tekisi näin. Mä arvasin, että se tekee noin. Sillä mulla on niin kova paine, että noin joutuu... antanut niin paljon painetta näin. Nyt tää kuolee mun mielestä. Jep, siellä on niinku kaikilla yksi huukki jäljellä. Aiku mä olisin kuullut jonkun äänen, mä oon voinut kuulla, koska... Okei, kukaan ei menossa siihen hakemaan. Onko aina kavereita, koska kukaan ei hae sitä? Siis mä tarkoitan tää Kim ja toi te pyromaani. Koska te pyromaani varmaan olisi sen hakenut kyllä. Aha, ne tekee generaattori. What? Mitä?
Noin pitkällä ollut toi yksi generaattori, miten helvetissä? Okei, ne varmaan teki genejä nyt, he ollaan siellä, jos noin kahdestaan siellä. Täytyy mennä tänne joku tapauksessa. Oh way, oh no. Mihin vittuun ne on mennyt? Mun täytyy palata tuonne generaattorilla. Mulla ei ole todellakaan mitään kolmen geneä tässä, tää on vähän ikävä juttu. Okei, tää on käynyt joku. Jossain kohtaa peliä, joka on vähän surullista. Eiks mä tuolla jonkun vai eiks mä omieni? Mä varmaan näin omien. Saattaisi joku joku olla. Mä täytyy mennä tonne generaattorille. Taisin edes noet valua, niin olisin tyytyväinen. Okei, täällä on ollut tää yksi kaveri, ketä vetää hiljaisen. Mä en sukata. Todellakaan. Mä voitin tää jo. Mä en tarvis nukkailla yhtään mitään, se on 3K-voitto. Jos silloin power truckilla olisi päässyt irti. Ottaisin silti jotta generaattoria sit. Yksi saattaa olla ton toisen generaattorin luona, mutta hyppä on. Koska mä saatoin nähdä sen auran. Ton aikaisemmin. Me teitin tän hatsi sit. Voisi kuvitella, että se lähtee jonnekin tänne. Se on tuolla, joo. Mä lyön sitä nytten, kun en mä ala kilpailen sen hatsista sen vaan sen enempää, että... Oh no, hatsi! Täytyy saada hatsi! GG! GG! Se oli oikeesti hyvä matsi, siis... Täytyy kyllä sanoa, se näytti alussa tosi pahalta, mutta... Mä sain kontrollin takaisin, kun mä sain porukkaa injureediin ja... Ja... Joo. Katsotaan, paikalla kukaan enää. Kaikki on lähtenyt, paitsi toi yksi. Katsotaan nyt, mitä siellä sitten oikeesti oli. Siellä oli Deja Vu, Hope, Iron vielä, aivan, niin kuin sanoin, Iron vielä. Vaikka en mä sitä en ollut varma, että oliko se Iron vielä missään, mutta mä halusin nyt antaa sanoa vaan niin kuin esimerkistä, minkä takia on voidettu haita, saattaa olla ihan hyvä, kun survet voi puolella piilotella jossain asioiden takana, etkä sä kuule niitä, niin on se aika raivostuttava. Resilience, ymmärrän kompo. Esillä oli sitten taas Sprint Burst, Decisive Strike, Deja Vu, Will Make It. Gabrielilla. Bravo Shooter, Kindred, Light ja Will Make It. Aika aliarvostettuja perkkejä. Kiva nähdä, että jotkut käyttää näitäkin. Ne on oikeasti ihan decent perkkejä. Alanilla oli Resurgence, en osaa ääntää tätä. Tämä on hyvä perkki tääkin. Hyvä, suosittelen. Ja mikä tää nyt olikaan taas? Dramaturgi, en osaa ääntää. This is your strike. Finesse. Mm-hmm. En muista ketä mä löysin yhdessä kohtaa, tai... Ei se ollut Alani varmaan. Mä toivon aina, että mä saisin porukkaan mahdollisimman nopeasti osuman. Tavalla tai toisella. Ihan just tämän takia, että mä saan tämän Finessen pois. Koska se auttaa survia aika paljon, ja Pyramid Headillä on se hyvä puoli, että sillä on tosiaan se on Antiloop Killeri, niin... Sillä on aika iso chance saada se pois, mutta joskus saattaa oikeasti vaan käydä sillä, että nehtiin valtaa sen ikkunan, vaikka sä käytät sen sun powerissa, vaikka sä ajoitat sen hyvin. Kun sitä ei koskaan tiedä oikein ensimmäisessä chaseissa, että mitä perkkiä sillä survilla, että valtaako se sen ikkunan vai feikkaako se sen ikkunan. Että sen takia mä haluaisin saada sen M1 mahdollisimman nopeasti. Mut joo, näillä ei nyt ollut mitään, no, näillä oli pääasiassa semmosia perkkejä, mitä näkee tosi yllättävän paljon. Deja Vu ei nyt ehkä ole niin yleinen, mutta ymmärrän kyllä, miksi sitä käytetään, koska se on hyvä geneentekoperkki. Taistelee kolmen genetystä vastaan tai yrittää taistella mun mielestäni. Hope, no on se hyvä, jos pääsee endgameen, mutta porukat nyt uskoo, että pääsee endgameen ja haluaa siis voittaa. Iron Will, hyvä. Resilience, hyvä. Sprint Burst, hyvä. Decision Strike, hyvä, jos hyvä antitunnille perkki. Deja Vu sama just geneen tekemisen hyvä, Will Make It hyvä, Healamisessa, Troubleshooteri, no
ihan ok, sanotaan näin. Auttaa se loopeilla, jos etteikö sit, kun oot kaatanut pallet. Kindredi, hyvä soul-perkki, tietysti Lighti, hyvä, tai yksi lempari. X-House-perkeistä, Wilmengitti, hyvä myös. Resurgence, hyvä. Dramaturgi, no tää on vähän kyseenalainen perkki, en tiedä. Toi on hauska perkki, sanotaan näin. Decisive Strike, hyvä, jos tunnelloi. Ja Finesse, ehdottomasti hyvä lupaamisessa. Mut joo, tää oli tämmönen matsi, tää aika toivottavasti nautetti, ja mennään sitten seuraavan matsin pariin. Noin. Seuraavan matsin, eli toisen matsin aika, ja päästiin tähän hasun hauskaan kenttään, josta mä en oikeesti Pyramid Headillä nyt niin paljon tykkään, mutta ainakin tää on pieni, jos jotain positiivista etsitään. Mutta mä rikoin nää ovet tapani mukaan. Tämäkin oven, mä oon tässä sanonut varmaan aikaisemmin, että mä tykkään rikkoa tuon oven. Se saattaa joskus antaa surviin osuman tai lyhentää distance surviin. Moro! Haluatko sä mun kanssa chasein? Haluatko mut tosiaan? Ok. Lähti tonne. Mä rikon nyt tän tässä kohtaa, se on mulle ihan hyvä asia. Itseasiassa pitäisikö mun jakaa painetta sittenkin? Itseasiassa mä potkasin tätä Keneä ja toi Seipoli näytti juoksevan 100 kilometrin päähän. Onks täällä, ketä mä löin, niin toi distortioni? Wait, what? Mä sokeetan jotain. Okay. Mä joudun pitkoneen alueet ihan oikeesti. Juoksiks se oikeesti noin saatanan kauas se kaveri? Okei, okay, täällä on. Itseasiassa hei, tehdäänpäs näin. Arvasin, että se on täällä jossain. DC, nyt DC. Mä itse asiassa vien sen tänne kadulle, koska sit se joutuu juoksemaan hakee ton lampun tuolta, jos se nostetaan pois. Oliko tässä nyt mitään järkeä, kaveri? Leikitäänkö semmoista leikkiä, että mä en nähnyt sua? Potkasin tätä Keneä, mä oon tietääkseni piilossa. Tuo ylhäällä on tyyppi. Kaksikin tyyppiä. Mä potkasen tätä. Keneä? Okei. Moi. Surprise attack from above. Mun täytyy antaa painetta lisää. Seipoli on varmaan edelleen ylhäällä. Niitä on pakko tulla tekemään tänne. Pelataan tosi mulkusti tää, koska mulla on saatu näin hyvä alkupaine. Jep. Mä en nytten välttämättä halua tunneloida silti tässä kohtaa, ihan niin mulkku mä en halua olla. Tuolla ei ole lamppua. Mä vien tän kellariin. Muistakaa aina ottaa Pyramid Headin ja kellarivalo, jos pystytte vaan, mutta älkää kämpikö aivan liikaa, koska se ei saa päästä koukusta pois. Te haluatte saada portaissa osuman. Portaissa osuman jompaan kumpaan. Kun ne tulee pois sieltä, ihan sama kumpaan, mutta mielellään siihen kitä just tota unhuukattiin. Että aiotte tunnelata sen sitten. Mä tiedän, että tää on vähän perhäisestä pelata näin, mutta mä haluun nähdä, miten tää matsi tulee menee. Okei, sinne mentiin heti sitten. On tää kaveri. Se on merkitystä. Molempiin osu... Malttia. Mä en ota tota vielä. Mä lähden kyllä sen perään. Mä teen ensin näin ja sitten mä lähden sen perään uudestaan. Niin kuin näette, siinä kävi ihan vitu hyvin. Jotkut survit ei vaan osaa pelata toi ympäri ja se on ehkä vähän persestä, mutta... Okei. Off-meta! Kuinkahan off-meta se oikeasti? Ja siellä tehtiin generaattori ennen hiilaamista. Ei ollut varmaan ihan mikään järkevin homma, mutta... Oo. Tässä nyt noin kävi. Vittu sen juoksi pitkälle, voi saatana. Mä olin ihan varma, että se... Mä mokasin toi itse. Aina vaan flikit ei onnistu. Se on sellaista. Mut niinku huomaatte, kaksi Keneä tehty jo. Ja mä olen mielestäni otanut painetta ihan tarpeeksi alussa. Mä kämpeen basementin, mä myönnän sen. Mä tsekkasin ne lähimmät generaattorit, jotka teki generaattoria täällä kauempaa.
Tuo mining generaattori on semmonen, että se pitäis... No se ei saisi olla varsinaisesti viimitteenä. Itse asiassa ne helaa tuolla, mun täytyy ottaa paine takas nyt. Täytyy ottaa ihan vitusti sitä painetta takas. Mä otan tän, tai ihan sama. Mä vaikka lyön porukat injureen ja sitten tota... Ja hyväksy juoksee tänne päin, koska tota... Joo, okei, okay, se pelas noin. Ja juoksee toi tonne. Nyt mä otan, annan painetta sillä, että mä isken sitä vaikka powerilta jotain. Siinä on pakko mennä tekemään trade tai jotain. Mä nyt itse asiassa en halua alkaa kriidaamaan. Mä annan niille vähän tekemistä, mä hakee tän tuolta maasta. Se asiassa joo. Sable pelas nyt. Sable tietää sitten, että mä olisin voinut ottaa sen nyt pois pelistä. Mä muistutan tässäkin katsojia siitä, että mä olisin voinut lähtenyt Sable pelaa, jos peräisin mä olisin halunnut, se olisi kuollut. Mut mä en nyt viitti olla niin muuttu kuitenkaan, että mä pelaan tälleen normaalisti, koska mä pystyn adaptoitumaan kyllä matsin kulkuun, että siihen mitä kaikki ei vaan pysty tekemään. Jotkut ajattelee, että se on kusipäistä, jos tota... Tosin mä otan sen nyt pois pelistä, koska se jäi tonne vartoomaan. Mut niinku huomaatte, tällä survilla on varmaan aika kovat paineet ollut, koska tota... Se sitä vähän pelotti varmaan tuossa kohtaa, kun se tietää, että se tulee kuolemaan seuraavan koukkuun ja hän on injurerissa jo. Mut katsotaan ihan mielenkiinnosta, että kaverin nimi on Off Meta, niin onkohan sillä sitten meta-perkkejä. He alas koukun alla. Meti hyvä asia. Mä tiedän, missä on siis viimeksi ollut, jossain täällä. Mihin helvettiin mä heitin sen koukkuun. Okei, se oli varmaan tuolla jossain. No, mennään suojelemaan genejä. Irtopuulla toivoisin, että siellä olisi joku. Okei, siellä tehdään. Tuohon alle mä laitan mitään paskaa, koska sillä ei mitään merkitystä. Ne voi tiputtaa itseänsä mihin kohtaan tahansa. Okei, se käytti PL. Ai saatana. Ne käytti PL, joten mä voin ihan hyvin potkasta tätä geneä. Okei, tossa ei oo ketään. Tuolla ylhäällä. Tota geneä ei pitäisi liikaa suojella, mikä toi oikeesti tässä mainissa on, mutta mä en nyt lähden tänne silti. Sain siis ainakin vähän tietoa sitten, kun mä potkasin sitä, että missä porukat mahdollisesti on. Me on päässyt hiilaamaan, mikä on vähän tota perseestä kyllä. Okei, okay, mä teen näin. Toi yksi on tuossa puskassa piilossa. Okei, okay, hyvä. Näin. Okei, okay, mutta mä lähden tän perään. Täytyy saada porukkaa taas injure. Okei, okay, enpäs menekään. Toi yksi on tuolla ylhäällä. Tämä meni ihan vitu hyvin. Kiitoksia! Siis tää on ihan perkeleen hyvä, että se teki tälleen, koska nyt mä voin mennä potkaisen tuota geneä ja saada infoa taas. Ne joutuu etsimään taas toisensa. Tai jotain. No joo. Kai sä ymmärrät, että mä voin tehdä vaan näin. Mä aion lyödä se. Tosta, se saattoi ehkä mennä siitä jotenkin. Mä oon tosta meinaa vetänyt powerilla. Se on ollut ihan vitun kaunista katseltava. Okei, ne on mennyt hiilaamaan. Olettaisin. Okei, täällä on kaksi tyyppiä. Ajatellaan... Kumpikaan näistä ei ole se, mitä minä etsin. Mitä vittua? Okei, se ei... Se jäi tonne ylös. Mitä vittua nyt taas? Mä oon leikkinyt näitten kanssa ihan vitusti. Ei oikeesti. Come on, kaveri. Voidaanko lopettaa tää perseily? Tiedetään... Siis tää on vittu tää rasittava kaveri. Juokseeks tää oikeesti vaan tää ympäri? Voisin ottaa tuon, mut mä haluan tää, kun tää vittu juoksee vaan tää mainin ympäri. Alright, näin on. Right. Tässä ajattelin, että seuraaks teille. Miks mä edes yritin? Miks mä edes yritin? Tää on mennyt oikeesti leikkimiseksi tää matsi. Please! Jää jo kiinni. Mä luotin siihen, että se ottaa sen ikkunan. Tällä kertaa. Ja tehdään generaattoria mainissa, mut sit saa mun puolesta tehdä. Okei, sinne menee toinenkin vissiin.
Aha! Oh man! Mä ois osunut siihen muutenkaan. Oh. Ei tietenkään sulla, koska sä käytit PL. Kuten mä otan riskejä enää tässä kohtaa, mä liian kauan leikien tuolla mainissa noitten kanssa, eikä mua oikeesti ei jaksais leikkiä niitten kanssa siellä mainissa. En ne tehny jos mainin keneen muuten. Mutta mä annan niitten tehdä mainin keneen, koska maini on tällä hetkellä niinku semmonen, mikä niitten on pakko mieluusti tehdä, koska mä en pysty puolustaa kaikkia keneen, joka vitun keneen on ylhäällä. Okei. Tuolla on joku. Tiedän sen verran. Jes, täällä. Jep, jep. Jätte wrecked mate, se kuolee seuraavaan koukkuun. Kaverilla oli vittu vissiin Iron Velli. On kiva kyllä nähdä mitä perkkejä näillä kavereilla. Siinä on yksi syy, miksi Nowhere to Hide on kova. Se ei ole epäreilu missään nimessä siis. Nowhere to Hide. Siis totta kai mä ymmärrän, että se joillakin killereillä versiosta, jos ne käyttää hyödyksiä sitä niinku Chaseissa, kuten Nurse esimerkiksi, mutta ehkä jopa laittikin, mutta mä otan ton, ei mulla oikeastaan kiinnosta kumman mä otan. Mä en muista kumpi on ollut enemmän koukussa jo. Se mennyt tonne, mitä vittua? Mä olen ihan varma, että se on mennyt. Tänne ei ole tultu tekemään mitään klikkailun taidon näytettä. Tänne on tultu voittamaan. Mä vien sen tonne koukkuun, ihan varmuuden vuoksi mä en ole varma, kumpi on ollut koukussa enemmän. Ihan sen takia vien tähän, jos vaikka se pelastettais. Okei, mä otin väärän tyypin. No, ei voi mitään. Mun mielestä ei laitettu mitään hatchy offeringia, jos se väärin muista. On täällä ollut. Miksi mä en nähnyt sen scratchmarkkeja tossa aikaisemmin? Oli huono blikki, mutta joutu niin, I'll take it. Otan tosta vähän pisteitä. Get wrecked, mate! Get wrecked! Loppu hyvin, kaikki hyvin. Näytti vähän pahalta sen pelleilyn jälkeen, että pitäisi tulee käymään, mutta saatiin yksi aikaisin pois pelistä, niin oli tilaa vähän leikkiäkin siinä sitten. Please, antakaa suolaa. Ne varmaan näe suolaa. Ei kukaan ole koskaan mulle suolaa. Täällä on taas yksi kaveri paikalla. Kukaan muu ei oo. Ei, se ei ole lähtenyt. Alta aika yksi. Katsotaas mitä perkkiä näiltä sitten löytyy. Ihan ensimmäisenä, mutta katsotaan oliko Adala. Joo, ei ole. Siellä on Rosellan Sprint Bursty, Built to Last. Sprint Burst, Built to Last, Off the Record, Lucky Break, Blast Mine on Adalla, Balance Landing, Resurgence, Quick Gambit, Renatolla on Dead Heart, Resilience, Hope ja Iron Will. Siellä oli yksi Iron Will. No, se selittää minkä takia se oli niin hiljainen tää Mai. Mä, niin kun mulla oli aavistus siitä, että silloin se, koska se juoksi mun vieressä, enkä mä kuullut sitä silloin, kun mä jahtasin tätä Rose. Se ei käyttänyt. Mä tajusin muuten sen, että se ei käyttänyt Dead Hardia kertaakaan. Eikö se saanut kertaakaan sitä aktiiviseksi sitten, koska mä en muista, laitoinko mä sitä kertaakaan tonne. Se laitoinko, siis, niin tää oli se kaveri joo, että täältä, tää oli ollut vaan yhdessä koukussa. Mut mä en oo varma, oliko se siinä ekassa koukussa sitten? Kuka oli ekana koukussa? Mä en oo enää varma, mutta anyways, oli miten oli. Te pystytte kelaa video taaksepäin katsomaan. Mä en halua pitää teitä jumista sen enempää. Sable, Windows of Opportunity, Unbreakable, Resurgence. Yleistynyt selkeästi. Ymmärrän toisaalta. We are gonna live forever, mutta siinä ei mitään apuperkkiä, kuten tai tommoista niinku made for thisia. Et joo, kyllä. Ihan decentti perkki taas. Hyvä perkki, decentti. Tää on ihan decenttiä kanssa. Tää on hyvä, jos tunneloidaan. Lucky Break on aika ärsyttävä killerin näkökulmasta. Blast Man on hauska. Balance Landing saattaa ärsyttää. Survit yleensä tekee sellainen, että ne luuppaa sitten viimeisen asti ja tiputtaa itsensä alas jostain ylhäältä. Niin tossa kartassa niin kun ne kävi hänellä ihan tuuri.
Niin tosiaan Resurgence, hyvä perkki, aliarvostettu. Huikkeampittiin muutoksen jälkeen parempi. Selkeästi, jos vaan osaa luupata, omasta mielestäni ainakin. Jos vaan osaa luupata eikä ota hittiä sitten, että tässä on toinen syy, minkä takia on tärkeää antaa tuota survivorille se osuma, että saa sitten tämmöisenkin counterattua. Pyramid Headillä on voimateerissäkin. Renatolla ja sitten tää Deadheart ihan kova, Resi on kova, Hope on kova, jos pääsee endgameen, Aerovil on kova. Sitten Windows on kova ja Unbreakable on kova. Hyvin tilanteellinen, saako se value vai ei, mutta tällä kertaa ei tainnut saada. Ja Resurgence ja We Are Gonna Live Forever. Ihan decentti. Mutta en mä tiedä, off meta. Tarkoittaa myös sitä, että hän ei pelaa metaperkeillä. No, Windows on metaperkki. Unbreakableista en tiedä oikein, mä en ole varma näistä perkeistä, mikä on meta ja mikä ei nykypäivänä. Mut joo. Hyvä tiedä, mennään viimeiseen matsiin. Tästä tuli taas hylätty aivan liikaa, mutta oli hauska matsi tämäkin. Let's go. No niin, viimeisen matsin aika sitten, että nyt kun on tullut kaksi hyvää peliä ja voitettu, niin olisiko nyt sitten aika, että meikäläinen saa semmosen peppuriisilehmät, niin sanotusti. Peppuriisilehmäksen, voiko tuommoista sanaa edes käyttää? Hei bruh! Tossa... Mit, what? Ah, on tyhjä. Tokkona yritin vetää ohi. Enkä osunut tähän. Yes! Enkä osunut! Voi ei! Siinä oli tynnyri tiellä, mut hei saatiin sitä ainakin paskaa ja se tehdään jotain positiivista. Tää tulee lampun kanssa peräiseksi tuu. Mä hukkasin mun kaveri. Ei! No ikkuna, eikö se oo? Ei se mennyt siitä. Onks siinä ikkuna vaan ovi auki? Okei. Okay. Nää on gamereita selkeästikin. Miten se väisti ton? Okei. Okay. Ei tää matsi nyt näin huonosti voi sentään mennä. Nää on tämmösiä kavereita, joo. Jaa, täällä on kaksi lamppusankaria vai pitääks tässä oikeesti tunnelata vai? Sen mä saa distanssia tähän kaverille. Nää huutaa vaan veetä. Tää on tämmöstä niinku samanlaista kakkea, että nää vetää vaan... Tää kaveri tietää nyt ehkä vähän liikaa omasta mielestäni. Miten helvetissä? No niin, sitähän minäkin. En kyllä niinku... Toi oli sit aivan liian pitkä chase, että muistakaa se, että tämmösiä chaseja ei saa olla. Paitsi jos täytyy mennä tunnelaan sen tyypin, niin sit saa olla. Mä... Silloin pallettia, mitä mun pitäis rikkoa. Mä nyt haluaisin tähän ainakin osumaan, että mä saatan lampun pois täältä. Olisi jotain tekemistä. Mitä? Se meni tonne! Ei vittu! Itseasiassa mä lähden tän perä. Ai hakeudut sä säkkiin. Ai sä oot tämmönen kaveri. Hakeudut just sinne, koska... Mä sit tein noin. Tuolla on joku. Mä näin näkyy, että mä olin ihan varma, että siinä meni joku. Oli varmaan tuo rengas, minkä mä näin. Näillä on lamppu, niin mä nyt teen ihan varmuuden vuoksi näin. Mitä sä ajattelit tehdä? Illari valuee! Ihan turhaan teiltä paskaa tuohon maahan, mun on pakko tehdä. Katsotaan miten tässä käy. Mä veikkaan, että tästä, niin kun, tässä käy silleen, kun mä vähän epäilinkin. Mutta tota, ei voi mitään. Hyvä puoli tässä on se, että tollain aika deliveranceen voi olla. On tuolla se kaveri, jep, mä näen sen. Voin myös leikkiä sellaista leikkiä, että mä en nähnyt sua. Mitä juokset sinne? Mikä juttu? Okei. Okay. Voit sä tietysti ruinata pelin tälleen. Kultamataan lampun. Mitä? Täytyy... Ahaa! Tosta ei mukaan osunut ja mennyt läpi, okei. Okay. Mä en ymmärrä... Miten se pystyy tekemään noin?
Miten se pystyt... Häh? Okei. Okay. Ai se ei pystynyt kaataa sitä pallettia vai? No se on ihan hyvä, koska muista aika perseestä, jos se pystyis kaataa ton palletin ja... En voi osua siihen powerilla. En mä tiedä. No vittua tosta tapahtuu. Trollaaks tää? Jos olisi pystynyt kaataa sen palletin, mutta se ei halunnut käyttää sitä, koska... Onks sä luulet, että mä menisin tää? Niin, helppo sen tää on. Hei alas, okei. Okay. Täällä on ihan varmasti kaveriporukka, se on ihan varma. Tässä on ainakin kaksi SPF, voisi ainakin luottaa se. En ole siis varma, mutta... Yleensä ne pelaa vähän tälle. Ettei käytä mitään. Täytyy saada taas mahdollisimman monta injureen tässä kohtaa peliä. Eikö itse asiassa mä haluakin tän kaverin? Vaan se jatkuu vaan matkaansa tolle. Mun pitäisi tuo pallettaa pois, mutta... Mä nyt tällä kertaa otan sitä. Mä oon pelannut vähän huonosti. Ton palletin mä otan pois, jos se kaataas. Hyvä. Nyt mä menen tota häkistä tunneloimaan. Mä oon saanut tän. Mitä? Siis taas tuolla? Miten se on taas tuolla? Niinku... Ei jumalauta. En tajua. Se menee vähän ikävästi. Mulla on sulla se lamppu. Aika ikävää. Aika ikävää. Joo, joo. Okei. Okay. Mhm. Mä suojataan. Mä otan täältä nää, tän kaverin. Oh, hoijaa, onpas hauskaa. Niinku... Ei, tästä ei tule kyllä yhtään mitään. Noerin pitää auttaa. Noerin pitää auttaa mua tässä matsissa. Mä kusin tän alun niin pahasti. Just ja just osu. Tuut sä nostamaan. Miten homma? Tai siis ottaa lamppuseen. On ihan hyvä, hyvä yritys. Hän se oli hyvä. Hmm. Nää kyllä holtaa niin paljon veetä, että... Hyvä yritys, hyvä yritys, hyvä yritys. Haluaisi saada vähän heidon valuu enää. Ei tossa ole ketään, ne on tuolla kenellä ja se on kohta valmis. Sanokaa mun sanonne. Okei, mä sinne menen, koska mä tiedän, että tää on porukkaa. Mä en nyt jaksa mennä tunneloimaan. Oho! Tunneloimaan. Tällä kertaa connectas. Vitun kova homma. Mun ei pitäisi antaa line of sightin mennä rikki, koska... Mutta tota... Ei perkele. Ne he alaa muuten tuolla. Ihan varmasti. Oh man! Hei, pussitaks sä mulle? Mitä? Ai se meni tonne. Okei, okay, my bad. Mä tiedän. Niin, ei osu vai? Okei, okay, ei osu. Ei sitten osu. Ei osu sitten, niin tota... Näillä on kyllä niinku reaktioajat ihan crazyt niinku... Joo joo. Hyvin sä tiedät kyllä taas. Mä tietää kyllä oikeesti aivan liian hyvin niinku... Niinku mä en osunut taaskaan siihen. Niinku, voiko joku selittää? Mitä siinä tapahtui? Siis mitä tuossa tapahtui? Minkä takia mä en niinku... Niinku... Mikä tämän kaverin pingi on? 50. Siis sillä jos on mikään pieni pingi ja se pystyy väistämään. Mä tajuu. Ne on kaksi tyyppiä. Mä näen sen toisen. Yksi menee pelastaa. Me tiedetään miten tässä käy. Mutta ei tuossa saada ainakin downiin nyt. Joku ihan vitun nopeasti. Onks tässä mitään muuta kuin hyviä palletteja? Miks mä ajattelin, että se menis tohon? Miks mä ajattelin? Mä menen tunneloimaan ton itse asiassa.
mä haluan yhden pois pelistä ja mä päätän, että tää matsi on tässä. Tää meni aika tämmöiseksi, niin kuin sanoin, tää matsi meni aika huonosti. Täällä on taas näitä niinku... Mä en nyt yritä ottaa noin palloja, mun täytyy jotain tehdä. Mun täytyy jotain tehdä, se on fakta. Ehkä väkisin sitten otan sen. Tarvin ton palletin pois tästä vaan tosi nopeasti. Jep. No joo. Aika nopeasti nää kyllä menee, että... Aika hyvät distanssit tääkin kaveri sai. Asse väisti sen, mä olis vetänyt sen joka tapauksessa. Siinä on merkitystä. Tos. Sinne meni se kaveri. On tuolla, se on ihan fine mulle. Mä en ottaa ton powerilla kiinni, sen täytyy olla yllätys sen noeli. Sillä ei oo enää. Siinä on palletti edelleen. Riskillä. Yes. Noin. Sitten otetaan tosta toi ja heitetään toi koukku. Yes, yes. Yes, yes. Se onnistu. Se onnistu. Se onnistu se koko paska, mitä mä yritin. Joo, kiitos. Nyt me lähtee etsimään Noelia. Se on tuolla. Mä en aio tosiaankaan nostaa tota, okei. Okay. Mä näen tyypin tuolla. Nyt mä nostan. Mä vien sen tonne kuulemaan, koska tuolta mä näen parhaita. Mitä sä teet? Ruh. Mitä sä teet asettiin noiri? Se noiri on siellä. Noiri on siellä. Mä lähdisin. Mä näin, että se yksi lähti tonne suuntaan, mutta en mä viitti. Mä otan sen 2K mielelläni kyllä. Siis miten toi ei osunut, saanko kysyä? Terepiistä noelia varmaan irti tuolla ihan varmasti. Mun niiden täytyy ovikiväli 99, jos on 99. Mä oon ihan valmis kyllä lähtemään niin kun lopettaa tätä kahteen kohon tätä peliä, ei mua niin kiinnosta sille enempää. Jep. Nyt kun mä tiedän, että tää on täällä, niin... Jep! Toi ei pysty pelastamaan yksin, sen täytyy tehdä trade. Yes. Antakaa hei oikeesti olla, se on 2K. Se on 2K. Ette voi tehdä mitään. Tai no nyt te voitte kyllä. Itse asiassa te voitte. Yllätys. Joo joo, se on ihan fine mulle. Se on ihan fine mulle. No joo. Kauan sä ajattelit sitä... Aha, mä mokasin elttenä. No ei sillä ole merkitystä. Itse asiassa tehdäänpä näin. Okei. Okay. Se yksi lähti hakemaan sitä toiselta puolelta karttaa. Mä mokasin ton, mun ei olisi pitänyt tehdä tolleen, mutta... Ne todennäköisesti menee Shackin päähän tai tonne. Jep, ne meni tonne. Toivottavasti toi ovi ei oo 99. Please no. Ei ole. Ne alkaa healaamaan. Mun mielestä se meni kaappiin se yksi. Taitan olla väärässä, mutta mun mielestä se meni. Kuulin sen yhden äänen. Jep. Sillä voi olla UP, mutta en tiedä saaks mä enää kiinni tätä kaveria. Tää on nopee, täällä on pakko olla hope tai jotain. Tää on ihan vitun sairaan nopee. Bruh. Kyllä, mä saan sen. Noi.
Siis jos täällä ei ole hopea, niin ihmettelen. Ihmettelen suuresti. Toivottavasti tuolla ei ole UP:tä. Toi ihan oikea ratkaisu heittää se sinne toiselle puolelle karttaa se kaveri. Ihan oikea. Ihan oikea. Koska se kääntyi kolmeksi kooksi oletettavasti. Katsotaan nyt, jos mä löydän sitä yhtä. Kaks kori riittää mun ihan. Ah, se on täällä. Kuule, tästä pelistä ei paeta. Jos minä saan päättää, niin ei näillä videoilla. Kaverit käänsivät pelin kolmeen kohon. I'll take it. I'll take it. Survit tarjosta. Tuli voitto sekin matsi, vaikka sen ei pitänyt todellakaan ollut. Ruthless killer. Oliko hopea? Ei ollut hopea. Sillä oli vaan ihan crazy distance. Se vaan sai jotenkin ihan crazy distance. En tiedä kyllä miten se sai tollas. Mut joo, siellä oli Aceilla background player ja siellä yritettiin siis pelastaa lampuilla Windows of Opportunity, Off the Record, Resilience, Sableilla Hedon, Iron Will, Quick and Quiet, Decisive Strike, Whiteilla Windows of Opportunity, Iron Will, Dead Heart, Resilience, Nealla Windows of Opportunity, Deliverance, Decisive Strike ja Dead Heart. Näillä oli varmaan kaikista näitä, niinku kaikki nämä asiat mitä meillä oli, niin musta tuntuu, että näillä oli sairaimmat setit. Niinkun overall, yritetään saada pelistä mahdollisimman hankala killerille. Tällä nyt oli ehkä kaikista tämmönen lepsun setti, koska käyttää kuitenkin Hedonia ja Quick and Quietia, niin se on meemutteluperkki kompo anyways, ja Iron Willin ymmärrän siinä, koska sä voit mennä olla hiljaa kaapissa. Mut hei, nappasi sen kaapista, se yritti sitä kuitenkin. Siinä oli vissiin ollut sen verran tylsä matsi ja se halusi kokea sitä. Mut hei, se meni loppuhyvin kaikki hyvin. 3K tuli, en odottanut todellakaan sitä. On iloinen, että heitti sen kaverin sinne häkkiin. Ja se oli kolmannen kerran siellä säkissä se kaveri. Mun mielestä oli kolmannen kerran. Tai siis ei se ollut sama kaveri, mutta tyyppi oli säkissä. Niin. Ja yritti kyllä viimeisen asti se save oli ostaa Dwightilla aikaa. Ja mä sen sain sen just ja just kiinni. Se on ihan käsittämätöntä, millaisen distansen se Dwight oikeasti sai. Mä en mennyt saada sitä mitenkään kiinni. Mut siis niinku... Siis miksi ei käyttänyt Dead Heartia? Sitä mä en ymmärrä. Et... Eikö se ollut kertaakaan sitten koukussa Dead White? Oliko tää joka kerta häkissä? Mä en enää meinaa muista. Tässä kävi taas, tää kyllä matsi semmonen, että kaverilla on Dead Heart, mutta ei käyttänyt sitä. Et tossa kohtaa niinku oikeesti olisi voinut käyttää. Siis... Sillä ei voinut olla Dead Hardy aktiivisena. Miten helvetissä se ei ehdi muka käyttämään sitä tossa kohtaa? Meikäläinen lunge sitä mun mielestä aika pitkältä siinä kohtaa ehtii käyttää Dead Hardin. Se ei mun mielestä edes katsonut taaksepäin. Se on saattanut oikeesti, joko siinä nyt kävi niin, että se ei saanut sitä aktiiviseksi, tai sitten se käytti se jossain kohtaa vahingossa jo. Who knows. Mut joo. Niinku tämmöset, en mä nyt tästä perkeästi enempää sano. Se oli hyvä viimeinen matsi, se oli parempi mitä ajattelin. Toki ne kaksi ensimmäistä oli sillain niin kuin, se ensimmäinen oli tosi hyvä, se toinen matsi oli semmoinen vähän, se oli hyvä myös, mutta se olisi vähän ehkä liian helppo. Tää oli tämmönen aika hikinen ja se kaikki johtuu siitä yhdestä pitkästä chaseista. Pitkästä chaseista ja nää osas oikeasti pelata ja niin kuin peikata ikkunoita ja holdata V:tä, niin se vaikeutti sitä tosi paljon. Että tota, joo, se oli semmoinen. Mut kiitos kun katsoitte videon, nähdään seuraavan videon parissa, se on tältä erää, moro!